Luonto on lähellä kajakilla liikkuvaa. Aaltoihin voi koskea, kuten kareihin ja rantakiviin. Sen huomaa matalikoista, joissa vettä tuskin on nimeksikään. Liikkuvuuden voima tulee melojasta, ei moottorista. Se tuo vapauden tunteen. Mutta on muutakin. Hiljaisuus. Nyt ajattelen peilityyntä aamua viime vuoden heinäkuussa. Olin juuri kiertänyt Sandön hiekkasärkän, kun lopetin melomisen. Edessäni oli 2 matalaa poukamaa, eikä näkyvissä ollut ketään. Kuului vain lokkien etäistä kirkunaa ja oman sydämeni tykytys. Tiira lensi vierelleni. En tiedä, mistä se ilmestyi. Samalla kun lopetin melomisen, se lakkasi räpyttämästä siipiään. Liuvuimme eteenpäin vieretysten, yksi veden varassa ja toinen ilmassa. Olimme maankiertäjiä, toistemme sukulaissieluja. Hiljaisuus oli ääretön. Kevät teki tuloaan. Vajassa odottavan kajakin kyljet välkehtivät auringon säteistä. Sen helat kimmeltävät valossa. Tänä kesänä melon Öröön. Venesatamaan lipuessani nostan melan hetkeksi ja kuuntelen. Kuuntele. Kuuletko sinäkin hiljaisuuden?